on niin kapattu, että minä tässä katson heitä näin, koska se menee tuonne pussina sisään. Ei se pussina, että olet hakemaan tuo. Kun voit tuota takkoa, katsotaan, että se näkyy tuo koko paska. Tästä. Kyllä se siitä näkyy. Oi! Oi, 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 oi! Siellä oli! Eka heitä! Eka heitä! Niin se vaan perkele Suomi pääsi sinne pudotuspeleihin ja huomenna se nähdään mitä käy. Eikä se on niin sanottua, nyt se voi tilanne muuttua ihan toisin. Ja voi saa siitä ihan eri hengen päälle nyt Suomi, että jos Kanadan tiputtaisi, niin se on kovaa temppu tuossa. Kanada on ollut aina pudotuspeleissä pahaa vastus. Mutta huomenna sen näkyy. Tänään soittivat tuolta Torniosta josta paikallisradiosta. Se tullaan huomenna se haastattelu, oliko se 955. Se on, mutta se on Tornio joku paikallisradio, minä en muista mikä se oli. Mutta joka tappo, se kirkkaat sen netistä kuulis. Kuulis, mutta eipä siinä nyt mitään ihmeitä ollut, että samoja kysymyksiä vähän niin kuin Leniselle tiutusattiin ja mitä yllestä juttua. Tarinanurka, uuden tarinanurkan minä tuossa kuvan Seeskan joku päivä, että minä olen vähän arpanut, että minkä minä kertoisin, niin pitää kertoa nyt pahin homma. Minä vähän puntaro, että menisikö se sen paskapersin kanssa samalle viivalle, mutta kyllä se pahempi on. Pahempi on tämä tarina, että kerrotaan pois se, niin kerrotaan alta pois se. Jos minä osaan sen silloin kertoa, että tuota vielä jos osaan kertoa sen silloin, että tuota älyvää kaikki sen tilanteen, mikä se oli siinä ja näin. Enköhän minä sen jotain niin osaa kuitenkin. 7. päivä kesäkuuta, niin Lutakon aakiolla se miitti siellä Jyväskylässä, kello 14. Ja sinne minä luultavasti tulen, jos ei mitään ihmetä estetä tule, niin Lutakon aakiolla. Tuonne on muuten naapuri tuonut kukaan tuossa. Ja joka kesä tuupi se naapuri kukaan tuomaan. Siinä se kukkii kauniisti ja näin. Silloin kun muutin tähän, niin minä ihmettelin, että mikäs pituu kukka tuohon on tullut. Tämä on sitten nuapuri sanoi, että se tuo nyt. Ja se on nuapuri akka tuo kukka. Muistatteko sen jutun siitä sohvasta, kun minä kerron sinulle, että se isännöitsijä. Elikkä se, missä minä asuin 2 vuotta sitten, niin sen talon niin isännöitsijä, niin 2 vuoden piästä niin väitti, että minun sohva on siellä kellarissa, missä minä asun. Siis 2 vuoden viiveellä ilmoitti semmoisen. Minä sanoin, että ei se minun sohva ole, että mulla semmoista sohvaa on ollutkaan. Niin sehän silloin uhkasi, että se haettaa sen sohvan pois ja laittaa laskun mulle, jolla yhtiöllä tästä tämmöisen. Minähän sanoin, että vittu, minä en maksa mitään. Minä tunkin sinun persisen sen laskun saatana, jossa mulle semmosia laitteita. Niin lappu tuli sen ukon nimellä postissa, se on lähettäjä. Ja iso on se kilomieri, niin se on se sohva. Se on lähettänyt postiin sen vitu. Se on vitu älykääpi, on laittanut postiin. En minä sitä hae. Minä heitin suoraan roskiin sen paperin. Kaikenlaista sankaria sitä perkele tässäkin maailmassa on. On sitkeä saatana sohva, joka ei ole minun, niin mikä vitun rusina se aivossa pyörii, perkele.
olematonta saatana sohvoa koettaa mulle, mikä ei ole minun, niin lähette, ukko saatana. Vittu, jos tänne tullut oven taakse se kyrpä, niin kyllä silloin lähtee GoPro pieni. Ihan varmasti. Kyllä, jos tänne jos tullut se ukko selittämään jotta, niin se on GoPro pieni saman tien. Minä kysyin, että mikäs vitun sankari se sinä oot, vittu. Mutta eihän sinä mitään, se sohva hakkes postissa takaisin. Kyllä, että minähän en sitä hae. Elikkä nää on järjestys vaihtanut nyt. Nyt on studio tuolla. Tuolla seinällä. Tässä on nyt tuli paljon enemmän tilloa tänne, että... Ja tuossa ikkuna hyvin tuossa, tuolla kun istui, niin... Siitä tullut raatista ilmaa tuohon ja... Näin, niin se on näin päin nyt. Tähän oli ennen tiellä se pöytä, missä nyt tämä on näin. Minä olen eilen ollut Muurahaisen kanssa metsällä. Isä Muurahainen teki lapiolla kuoppia. Minä tulin perässä ja tein pensaista kuule pikkusia lapioita. Yhdessä kaivettiin metsässä. Myös ystävämme Mäyrä oli siellä, mutta Mäyrä oli vihainen, koska lohi oli varastanut Mäyrältä tulitikut. Mutta ei hätää, ystävämme Hirvi hoiti tilanteen.